Etkö minun vuoroni vai? Joo. No niin. Laaja soitin arsenaalini koostuu tästä Gibsonin Les Paul Customista, joka on hieman jo ehtinyt nähdä vaurioitakin. Tähän on vaihdettu EMG-mikit, jotta pystyy soittamaan helpompaa fuskusoittoa, särösoittoa. Eli nämä on paljon paremmat totta kai monessa mielessä kuin ne originaalit. Ne on kotona laatikossa. Sitten tuossa on tämmönen Fenderin pulikka, toi akustinen. 140 euroa vasta 20 euroa jonkun. Ei mikään akustisen kitaroiden Stradivarius, mutta keikka käytössä ajaa asiansa hyvin, koska ei välttämättä uskalla ottaa enää seuraavalle turneelle mukaan jotain Niemisen Karin vääntämää 3000 euron kitaraa, joka sitten joutuu käymään läpi suurremontin, kun ne on niin vaihtuvaisia nämä olosuhteet näissä maan kiertämisissä ja akustisille instrumenteille, varsinkin ne on vähän turhan kovaa kamaa. Ja sitten tuossa on mun Line 6 Pod. Eli nyt ensimmäistä kertaa koko vahvasti arsenaali mahtuu yhteen alumiinilaatikkoon 40 kertaa 30 senttimetriä. Eli siis mukavuuden haluisin valita. Siinä on kaksi soundia. Siinä on särö ja puhtaahko. Onko tämä aika puhdas soundi? Ja näissä kilpavarusteluoloissa, kun Hyyrynen laittaa siihen kaikkensa, niin mä oon tavallaan se sitten se tasapainottava voima, tällainen vähän tyytyvä ihminen. Siinä se.